Hyvää iltaa kaikille ihmisille ja ihmismielisille. Saatattekin huomata, että tässä on jotain vähän erilaista nyt tällä kertaa, ja senpä vuoksi tämä onkin kuolleen tuijotuksen suuri, suuri... Mikä takia tämä ei toimi nyt yhtään? Tosta. Oho! <suhu> ei tarvitse Niin, tämä on suuri, suuri kiitos. Lähetys. Mitä siinä lukee? Kiitos. 661. Hyvin menee. Ää, mutta kuten ehkä huomaattekin, tässä on jotain hieman erilaista. Ää, tässä minun setupissani nykyisellään. Ja se johtuu siitä, että kuten ehkä huomaattekin, ää, minä olen saanut headsetin. Ää, ja siitä valtaisa kiitos kaikille. Ää, lahjoittaneille, eli nämä on ihan lahjoitusrahoilla hommatu. Tässä on vielä vähän semmoista häikkää, että mä en kuule itseäni sen takia, että tuo boksi, minkä mä hommasin, siis audio interface, niin siinä on, siinä on, eri puolella sitä laitetta, input ja kuuloke, mikä on ihan yleistä itse asiassa, mutta mä en tietenkään ajatellut asiaa, ja en mä tietysti tiedä, millainen piuha tän mukana tulee, tai itse asiassa mukana ei tullut mitään piuhaa, se täytyy tilata erikseen, mutta se piuha, mikä siinä on, niin siinä on semmoinen haarutus, että toisessa on se XLR, toisessa on plugi, niin kuin pitääkin, mutta se on tosi lyhyt se, se niiden erotussysteemi, niin mä en saa näitä kiinni. Ja sitten se on vielä iso plugi, mutta laitteen edessä on pieni plugi, joten vähän semmoista säätöä vielä, mutta kuitenkin tällainen öö, on tämä, täytyy tarkistaa, koska kamera piti äänen, että ei kai se mennyt poikki, mutta ei mennyt poikki. Um, missä mä mutta siis, kiitokset todellakin kaikille lahjoittajille. Lahjoitukset tuossa ennen joulua oli suorastaan hämmentävän avokätisiä, ja siitä en voi kuin olla jälleen kerran hyvin kiitollinen, sitten ne on kyllä loppuneet rahat, mutta on siis käsittämätöntä, mitä nykyään saa, koska tämä boksi, minkä mä hommasin, pistä vähän mikkiä, on vähän tämä boksi, minkä mä hommasin, maksoi 58 euroa ja nämä maksoi nämä kuulokkeet sitten sen sunilleen loppuun rahaa. Mä yritin olla nojailematta tällä kauhean trendikkäästi. Ähm, <maksua> nämä kuulokkeet maksoi sen loppumäärän, tai itse asiassa melkein yhtä paljon kuin kuulokkeet maksoi toi piuha, mikä on aikamoista riistoa ja kiristystä, mutta... Mutta Siis kaiken kaikkiaan, toi, toi siis boksimaksu on 58 euroa, ja siinä tuli mukana Pro Tools, eli tämä siis pää äänenkäsittelysofta, missä minäkin olen elänyt nyt viimeiset kymmenen vuotta. Ja herranjumala, se tosiaan on kymmenen vuotta. Äh, niin, Mutta kuitenkin, niin äh, silloin kun mä hommasin tuonne mun studiolle sen systeemin, niin silloin pelkästään se, että sai semmoisen boksin, jonka mukana tuli sitten Pro Tools, sai niin kuin lipätään Toolsin pyörimään, koska se vaatii sen Boxin, siis audiointerfeisin, niin se maksoi 550 euroa, se pelkkä Boxi ja Tools. Ja se oli silleen, että no, sehän on halpaa. No, se oli ammattisofta siihen aikaan niin muuta, ja tämä oli tosiaan kymmenisen vuotta sitten. Niin nyt... Tosiaan, 58 euroa boksi, ja sen mukana tuli tools. Okei, okay, se on hyvin kevyt versio toolsista, sinne ei pysty edes vaihtamaan asetuksia, että voisin sanoa, että se on jopa toolsin versioksi, se on ihan perseestä, mutta se on tools, mikä on minulle aika olennainen asia, ja se tarkoittaa sitä, että, että me pystyn tekemään enemmän ja enemmän tältä käsin hommia. Tämä kaikki tapahtui tällä 500 euron Hackintoshilla, joten melkein voi sanoa, että siis jos ottaa huomioon Hackintoshin hinnan, OS-10 hinnan, Boxin hinnan, niin mulle siis tuli halvemmaksi tämä koko systeemi kuin mitä mulle tuli aikaisemmin hinnaksi, vaan niin Pro Tools. Joten kyllä, joskus asiat menee oivempaankin suuntaan, mutta, mutta tosiaan nyt kun on, ja tosiaan näitä, niitä lahjoituksia tuli sen verran, että tämä ei ole mikään niin koti-headset, tämä on, tämä on ihan radiotason headset. Ja kuten huomaatte, tässä on hieno tämmöinen sportscaster-meininki. Pahoittelen, puhuin fingliskaa, mutta en mä oikein tiedä, mitä se olisi, se olisi tota noin, jos ei olisi, jos ei sano sportscaster. Tämmönen, no kuitenkin tämmöinen urheilulähetys fiilisän tässä on, kun tässä on vain tämä yksi luuri, mutta se olisi siis hyvin paljon kannattavampaa, koska se, jos olisi ottanut toisen luurin tähän, niin hinta olisi noussut niin satasella, mikä on aika huimaa, mutta, mutta tota, no, riittää tämmöiseen varsin hyvin. Ja katsotaan nyt, että a, näyttääkö tämä tyhmältä, että mun ei kannata pitää näitä videoita varten e, tätä systeemiä päällä, koska niin, mulla on myöskin nyt on hiukka pikkasen parempi kamera, koska ennen oli semmonen 20 euron webikamera ja nyt tuossa on tommonen, mitä mä tuosta maksoin, 4500 DV-kamera. Sitä en hommannut nyt lahjoitteen rahoilla. Tämä on se, millä on tehty kuollutta aikaisemminkin silloin, kun ollaan oltu tapahtumissa ja muissa. Mutta sain sen nyt vihdoin takaisin lainasta, niin sain senkin tähän samaan plejäykseen. nyt on varmaan niin kuin kaikin puolin aika paljon muuttunut laatu paremmaksi, joten siitä sanon suuren kiitoksen. Ja katsotaan millä systeemillä nyt tästä eteenpäin saattaa olla, että tosiaan just tämä on tyhmän näköinen tämä Sportscaster, ottakaa kantaa, laittakaa palautetta. Tämä Sportscaster-meininki, jos näyttää vähän tyhmältä, niin äh, sitä tuossa on kyllä tuossa DV-kamerassakin huomattavasti parempi mikki ymmärrettävästi kuin tuossa 20 euron webkamerassa, että katsotaan mikä on järkevin systeemi. Katsotaan, testaillaan. Tässä kuitenkin tällä kaikki tältä erää ja vielä kerran sanon suuren kiitoksen.